Terve. On niin pimiä, ei näe, että tuleeko sieltä savuja tuolta. Onko mulla... Tästä varmaan tulee, ainakin hajusta päätelevä. Ei erota, kun on niin pimiä. Pimiä. Käydäänpä kattoo pajat. Oho. Mennäänkö mulla loppua Laitetaan vähän valua kansalle. Onko täällä popaat? Joo. Siellä on lämmitys päällä. Ei oo kovin paljon vielä noussut. Mitä siellä on? Ei siellä oo kuin ulkona enää 01 ja sisällä 67. 67 sisällä. Joo. Niin siinä on semmonen Volvo tässä. Kärry on puutettu perästä. Joo, kärry on perästä puutettu ja siinä oli semmonen ongelma tuossa. Eilen kun se oli ilmaantunut ja tänäkin vaivannut sama ongelma, että puolittaja ei pelaa. Niin mietittiin viekö se pajalle vaan mitä sille tekee, niin ajateltiin sitten, että kun pakkasia on ollut pari yötä, niin kokeileeko jos pitäisi yön sisällä. Sisällä yön pitäisi, että jos siinä onkin joku paikka jäässä, niin lyöpä virrat siihen paikan päälle ja käydäänpä kokeilemaan, että päävirta tuolta päälle. Ja käydäänpä kokeilemaan, että vaan päästään könymään nämä rappuset tuonne ylös, että onko siellä sulanut paikat, vai ainakin varmistua, että jos se on sulanut, niin että siellä on jäätymisongelma ollut, niin se on ainakin ehkä sulanut. Mä jonkun tunnin täällä ollut sulamassa, niin tietää, että siinä ei turhia komponentteja sitten vaihtele. Katsottava, jos se ei ole auttanut, niin sitten ei auta muuta kuin pajalle viiä. Joo, käsijarru on näköjään päälle. Kytkintä pohjaa. Joo. Oli paineilmat laskenut, niin pitää vähän sitä kelata. Kokeillaan sitten pellaako tuo puolittaja. Nyt siellä kuitenkin pallaa tuo merkkivalokin. Joo. Ja ne viheriällä on, että pitäis nyt pelata. Kytkin meni pohjaan nyt ja tässä on puolittajan nappi tässä, niin katsotaanpa. No niin, se sammu ja syttyi. Sammu, sehän pelaa. Hieno homma, bravo. Ja joo. Siellä hyrisee V8. Jotakin 480 heppaa ja sen jos optimois, niin sitten joku 800 tai sen verran kannattaisi
ottaa ulos, niin se pienenisi vähän polttoaineen syöntikin. Kyllä, siinä on takapenkki. Tämä on tuo nukkumatila, tuossa on vänkärin penkki tuossa. Ja nukkumatila tuossa yhdelle takana. Ja tuolla kun katsottaa sitten tuulilasin yläpuolelle, tuonne katon rajaa, tuonne vähän valuu. Siellä on kans sänky. Laskettaa tuolta alas, niin siellä on kans yhdelle petipaikka. Tässä on pari pystyy hyvästi nukkumaan. Ja jääkaappihan tässä on ja kahvinkeitin. Inverteri, niin saa 24 volttia muutettua, että pelaa nämä kodin koneet, mitä tykkää tänne tuu. Keittimiä ja muuta. Kyllä, onpa hyvä, että tuo tapa virta vielä päälle. Kytkin pohjani. Onpa hyvä, että se rupesi pelaa tänään. Elikkä siinä ei ollut mitään muuta kuin jäätymisonkelma vai. Ei tarvinnut korjaamolle lähteä. Melkein sama kuin se on täällä pojalla nyt, niin vaihtaa suodattimekin tähän samalla. Siinä on LA-puhelin. 19, siinähän se on rekkamisten kanava. Joo, komia on peli. Peli on komia. Kyllä. Scania. Semmonen peli. Joo, ne eikä se varmaan huomenna ole sitten, kun saa suodattimet, niin huoltaa se ja siellä on lukuvalo, saa karttaa tutkia. Huoltaa, niin se pääsee taas taipaleelle. Joo. Eikä siinä, se on sulanut, onpa hyvä homma. Niin ei tarvii viedä sinne pajalle. Olisin voinut hörpötellä enempikin, vaan olisin siinä tuossa ilmanpoisto putkia, vaan ei oo sitä tuonne pakoputkeelle, ei oo sitä yhdettä, niin päästäänkö me täältä kattoo? Tässä on tätä tavaraa eessä. Vaan ruvettiin tipaheta tuonne huoltomonttuun. Joo. 164G Scania. Hienon näköinen peli se kyllä on. Vaan tuo oli kyllä tuuri, että tuottiin tänne lämpiämään ja sulamaan tuota. Saahan se kuntoon. Tapa sammuttaa tuolla. Virrat näköjään jäi päälle. Sammuttaa, että ei syö akkuja tyhjäksi. Semmonen. Ei kasi. Tämmönen pikkunen päivitys, mitä tänä päivänä on tuuskattu. Scania on sulatettu. Tulee suodattimet, vaihtaa suodattimet. Kipattaa tuo koppi eteen. Semmosta. Eipä muuta. Se on moro.